Rohkeasti rehellinen itseilmaisukortit on tarkoitettu ihmisille, joiden on vaikea sanoa suoraan, mitä he ajattelee, tuntee ja kokee. Tyypeille, jotka huomaa helposti myötäilevänsä muita, vaikka syvällä sisimmässään ei olekaan ihan samaa mieltä heidän kanssaan. Ja kaikille niille, jotka vaikenee keskusteluissa, vaikka heillä olisi sanottavaa. Tavoitteena on saada jokaisen ääni kuuluviin. Nämä kortit on kaksipuoleiset. Täällä violetilla puolella on kokemuksia ja näitä erilaisia kokemuskuvauksia tutkiessaan voi päästä jäljille siitä, että mitkä on itse kunkin esteet ja tukkeet sen oman totuuden sanomisen tiellä. Ja turkoosilta puolelta löytyy kysymyksiä, joiden avulla voi lisätä itsetuntemustaan ja saada apuja siihen, miten näitä esteitä oman itseilmaisun tieltä voi purkaa. Tuossa pakkauksessa on vielä tarkemmat ohjeet siitä, miten kaikin eri tavoin näitä kortteja voi hyödyntää. Ja näitähän voi käyttää yksin tai yhdessä, kun kulkee kohti rohkeampaa ja rehellisempää itseilmaisua.